Sitten onkin aika päästää veljekset vauhtiin. Seuraava ottelu käydään Street Fight-säännöillä, eli niitä ei ole. Kaikkea, mikä irtoaa ja mikä ei irtoa, saa käyttää aseena. Ottelu päättyy selätykseen tai luovutukseen jossain. Tässä kohti tulee ihmistä sattumaan ja hyvin paljon. Ensimmäisenä kään 179 senttiä, tasan 70 kiloa. Hän tulee Helsingistä ja on veljeksistä kovapäisempi, Vili Lupa! Ja Vilja vastaan! 180 senttiä, 90 kiloa. Velipoika Lumeltä, Jake Lube! Hey! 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 H
pääsee tuolelle. Rotte! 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 Morskaa se! Morskaa se!
Mikä polvi? Tästä äidin sanotaan Nili Raato!